Kuten palkintokaapista näkyy, tämä Vehkalahden Veikot on muuten hyvä seura. No, Vehkalahden Veikothan on yleisseura, niin kuin tiedetään, ja on tämmöinen kyläosastoihin perustuva seura. Eli meillä on 13 kyläosastoa ja sen lisäksi meillä on eri lajijaostoja ja sitten sen lisäksi vielä nuorisojaostoa ja kuntoliikuntajaostoa. Eli meillä on hyvin moninaista toimintaa. Kyläosastot tarjoaa sitä lähiliikuntaa siellä kylillä, kyläkouluilla ja kylien kentillä. Ja sitten sitä mukaan, kun ikää tulee vähän lisää ja ehkä niin kuin mielenkiinto riittää siihen, että aletaan kilpailumielessä harrastaa jotakin lajia, niin siinä vaiheessa sitten tullaan enemmän mukaan näihin lajijaoston toimintoihin. Täällä touhu on niin laajaa, niin nimenomaan ihan sieltä 3-vuotiaasta sinne ikäihmisiin. Ja tämä laajuus ihan täältä kyläosastoista niihin lajijaostoihin, niin se on niin kuin semmoinen valtavan suuri kirjo. Ja koulutusta ihan ohjaajatasolta ihan valmentajatutkintoihin asti. Veikat on vahva seura. Siellä on monenlaista toimintaa, siellä on monenlaisia ihmisiä ja nyt kun meillä oli 100-vuotisjuhla, niin se yhteishenki oli mahtava. Se tuntui hirveän mukavalle, että ihmiset tuli muualta päin Suomeen Vehkalahden Veikkojen juhliin ja se oli aika hienoa. Vuosi 2011 on ollut ihan mieletön urheiluvuosi. Tuu säkin meidän kanssa juhlimaan Hartwall Areenalle 16. tammikuuta.